Niitty Korvenen Poker Alice, joka päättää joukon. Heklaan tarkkailee tapahtumia kolmantena, neljäntenä neljä Rosie Sebastian. Kolmantena kakkosena voittoon Hakala Meloni, maksimia suda, voidaan nautiskella loppumetellä, kun Hakala Meloni firmaa voittoon. Hakala Meloni, maksimia suda. Yhteistyökumppanina Hevari. Hevarista monipuoliset varusteet raviurheiluun. Vuokalli on T2 tai netissä hevari.fi. Hotelli ravintola Tukkijat kestää lounasta maanantaista perjantaihin. Paljon live-musaa Tukkijat. Electrovice Oy on se yksi tele- ja antenniurakointiliike. Paneelin kato 27. Traktori kiertää kaviouraa. Arpajaiset ovat siis käynnissä. Eurolla pääsee mukaan arpajaisiin pääpalkintoa. Hän ihmeessä tuon arvan tallessa tuonne 7:30 saakka. Lahjakortti K-City Markettiin. Ja makkarapisteeltä voit käydä tarkistamassa, onko arvassasi voittoa. Thank you.
1. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Sisältä 1. Nicole Dahlia. Ja tämä kinasteleva kärki kaksikko tulee kierroksen väliin eikä pisteelle. Nyman Speed johtaa. Sandelin 10-vuotiaan uran ensimmäiseen voittoon. Diamond Mine! Alueella eurolla mukaan. Sieltä reippaat arpamyyjät saapuvat myös kohti. Sen mukaan arpajaisiin palkinnot ovat todella hyvät. Pääpalkinto K-City Marketin lahjakortti arvoltaan. Euronix Heinola, sitä on palvelu. 11. Valmiita 100 euroa tienanneet. 7 paljakko lähtee mukaan toisen lähtöön. Aja. Lähtö hyväksytään. Ykkönen Hurman veto sisällä. Rinnalla on talle kaveri 2 Maradona. 5 kahvien saa kautumaan startin. Ja 2 kyrkistä. Maradona taparoi hieman. Nelipeä lauka puolelle. Maradona loukkaa. Siellä porukan keskellä pääsee nyt kuitenkin ulkoradoille. Ja löytää ravisävelen Sakkarissa 5 kahvien. Tuntumaan ja samassa muteli iskee Valmierin kippuun viisittaren. Viisittar on loppuna vailla uhkaa ja Valmierin maali kakkosena. Amanda Muteli ja Viisittar! Esittelyn aikaa 5 minuuttia. Pisteeltä voi tarkistaa. Buffetin puolelta löytyy syötävää ja juotavaa moneen makuun. Käyhän herkuttelemassa siellä ja samalla tuo hevoseuran toimintaa. Thank you.
Lähtö 3, 2, aja! Lähtö hyväksytään. 1 Salty Joker on sisällä, mutta edelle 3 Nat King. Nat King johtaa 1 Salty Joker. Toisena sitten 4 Stoker Stolman. Ja 3 Nat King johtaa ylivoimaisesti ja 1000 metriä tulee täyteen Nat Kingin osalta. 20,05 tuuli Dalton Rapa on toisena. 34 Stoker Stolman, 4 on 8 Race Victory. Nat King purjehtii kohti ylivoimaista voittoa. Nat King, Paula Stenbergin kasvatti Diamond Mine voitti jo tänään täällä Heinolassa ja nyt hänen valmentava Nat King voitto Monte lähdössä. Nat King! Lähtö 4, Heinolan kaupungin lähtö, tasoitus ajo Suomen hevosille 2000 metriä. Aja! Lähtö hyväksytään. Toisella päästään matkaan ja 3 Mintino on kierryksessä nopeampi, että ryövää johtopaikan. Nyt on 1 Urho Majuri, joka toisena kohti kaaretta, 2 Tuskanen. Maisa Kaarinen ei ole vainikka etenee johtavaan ulkopuolelle ja Mintino laukkaa, tippuu sinne porukan hännille. 39.0 ensimmäinen kierros, johtava takana 4 Tristari. Ylissä Juhani Tapani. Hylätään numero 3 Mintino ja Pertti Manninen, syynä liiat laukat. Mintino saa uutta uskoa ja tulee takaisin matsiin. Tristari on 3. Maisa Kaarina johdossa. Se voitti Orimattilassa viime perjantaina, mutta voittoputki ei sittenkään saa jatkoa, nimittäin Urho Majuri tekee melkoisen comebackin. Urho Majuri tulee takaisin ja voittaa Markku Juhansson kyydissään. Urho Majuri! Ravien loppuun asti ja ravien jälkeenkin. Mikään kiirehän täältä ei kotiin missään tapauksessa ole. Sitten jatkot 3 saakka. Aja! Lähtö hyväksytään. Illan viimeinen matkassa yhteyden Arkadia ottaa lyhyen lähtölaukan. Näin 2500 ja nyt siellä 3. Johtaa nyt tiukasti. Sisällä vastaa 6 Pedroi. Torres Viiki pyrkii tähän rintamaan, mutta ei ehdi millään. Rintakkaan kuullaan. Pedroi vastaa Sinkluun. Pedroi Sinkluun ja voittaa kontraa 6. Pedroi, Juhani Tapani. Se on 4. 1 sijasta on 3 nimittäin, että Markku 2015, kun Pedro